kaikki keskellä. Jep, tulee. Respapuoli. Otto, respapuoli sun vieressäs! Se on siinä lampulla. Pikku hiekaltaan puolelle. Sanoin, että respapua, niin jätkä kääntyy toiselle puolelle jumittaa. Niin. No se on noin väärin. Paskatta. Mulla on sitä taas scouttia, mä voin sitä peata. Perääntyi vähän se. Mä en sieltä tajua mahtumaan pyssyä. Siinä se on sun vieressä, hei. Nyt silmät käteen. On. Kyllähän mä sieltä turnista jonkun tapoinkin. Banaani alusta jotain. Joo, banaani tulee kovaa ainakin kaksi. Kaikki. Respa puolella toinen ja toinen pommi. Pommi kolmas. Yksi tuli vaan ei jopa ammia. Nyt tulee... Ei. Varmaan nyt tulee molemmat, ne vaan tulee itse. Ja alkoi ihan palaamme sit siellä. Eikö Vesa on? Mä oon tässä niinku meidän kolmes... Neljäs pelis ostanut varmaan vittu 10 kauppia vahingossa. Yhdellä käydä. Motherfucker. Alapuolella yks. Jep, talossa ja sit boksilla yks. Onks, missä päin talo se on? Onks tietää? Pommi on montus. Täällä se on lähellä taloa. Counter-terrorists win.
Mennään se vastaa, Tomi. Joo, kaikkihan ne on siellä. Otta on banaanissa, sillä on yksi tai kaksi heikkoa. Tämä on heikko. Vittu, mä olin kyllä hyvä. Joo, mä huomasin kyllä sun yrityksen siellä. Tätä pitäisi asentaa sen. Kaks on montus. Taitaa viimeinen olla, ei oo pommi ottanut vieläkään. Tai vuottakin. Mä heitän kaks valoihin. Tapua keskellä. Monttu tyhjä. Boxel kuuluu. Montus, montus yks. Meni banaanin puolelle. Joo, mä olen pitäis päin. Bell kolmissa. Oh. Ei. Läpi vaan. Joo, siellä se on montussa vielä. Nousi ylös siitä siinä. Hyvä, hienosti tehty. Menee. Miten se ei kuollut tohon kraan? No koska se kääntyi pois sieltä. Plus otto, siis 20 kutia, josta ehkä yksi osu lähelle sinne päin. Onko se ihan joko kolme? Niin, no, joo. Mä heitän valoa varo. Jaa, mä oon täällä meidät pittu rehtasta. Se on taas boksili. Tai siis siinä on hyvä lampu. Oi, ne joo tossa. Joo, se oli sitten tässä tältä illalta. Yeah.